musapuoli ei ole tuottanut mulle koskaan mitään vaikeuksia. Musiikkihan on pelkkää fiilistä, että niin kuin sointuu ja sävelii peräkkäin, miten sattuu. Mutta ennen kuin niistä syntyy laulu, niin sitä ei tulla sanotuksia ja sanoja. Ja se on ollut mulle niin kuin tavallaan se vaikein kohta justiin, että niin kuin se vanha kysymys, mistä se laulu kertoo. Ja tota, niin se oli se tavallaan se vaikea paikka tossakin. Ja mä katsoin mun tilannetta, missä mä 2 vuotta sitten olin, niin mä olin 54-vuotias. Mä halusin rokata, mä olisin tehdä niin kuin poppia, naivia, sentimentaalista, melodramaattista popmusaa, joka yleensä tapahtuu tässä ja nyt, poika tapaa tytön. Että siinä ei niin kuin juututa olohuoneen nurkkaan kattelee vanhoja valokuvia, vaan siinä tavallaan ollaan siinä tilanteessa. Sitten mä katsoin oman tilanteeni, mikä se on, tosiaan 54-vuotias lorkka ja Paavo Haavikko on lueskeleva perheenisä. Miten se on mahdollista? Näillä mainitulla kavereilla ei ollut valtavasti hirveästi niin kuin annettavaa rockmusiikin sanotukseen. Tuli mieleen, että mun pitäisi ilmeisesti antaa hypnotisoida itseni, että mä pääsisin oikeaan mielentilaan, että mä voin tehdä näitä niin kuin, poppirenkotuksia. Mutta sitten kävi ilmi, että tämä mun nuoruuden idoli, sivupersona ja hypnoositutkimuksestaan tunnettu psykologi Reima Kampman oli jo kuollut 20 vuotta sitten, niin mä ajattelin, että mun on ehkä sitten syytä turvautua itsesuggestioon ja etsiä nämä mahdolliset sivupersonat niin kuin omin päin. Ja silloin syksyllä 2011, kun mä aloitin nämä istunnot, itsesuggestiiviset istunnot, niin näitä sivupersonat rupesikin löytymään. Niitä löytyi useita, mutta tärkeimmäksi muodostui semmoinen nuorukainen nimeltä Markku, 70-luvulla elänyt nuorukainen, jonka kanssa tehtyjä haastatteluja useimmat tämän levyn lauluista perustuu. Eli tavallaan Markku kertoo tavallaan mun kautta näitä omia tapahtumia ja mitä enemmän näitä lauluja yhdessä Markun kanssa tehtiin, niin sen syvemmälle niin kuin Markun elämään pääsi ja opin tuntemaan hänet aika hyvin. No minkälainen tyyppi on Markku? Niin kuin sanottu, 70-luvulla elänyt nuorukainen, mahdollisesti Lounais-Suomessa. Turku oli isoin kaupunki kuitenkin siinä. Koulut oli loppu, oman tilan, perintötilan pitäminen, no ei siinä paljon pitelemistä enää ollutkaan, kun pelot oli paketissa ja sokerisuukraushommat oli ohi. Ero tyttöystävä Pirkosta. Ja semmoisessa niin kuin murrosvaiheessa, jolloin ei tiedä, mitä elämästä tulee. Ja siinä oli just, että rupeanko mä opiskelemaan, mitä mä voin opiskella. Ja sitten musiikki oli kuitenkin tärkeä, että voisiko tämmöisellä niin kuin laulun tekemisellä, voisiko olla mikään ammatti edes. Semmoisia se Markku mietti, mutta silloin se tykkäsi musasta aika paljon samoista jutusta, mistä minäkin. Bob Dylanista, Neil Youngista, Rauli Somerioista, Harry Gainsista. Ja sillä oli oma pikku bändi, jonka kanssa ne soitteli myös jotain humppakeikkoja ja sen sellaisia. Semmoinen tyyppi Markku oli. Miten sitten koko albumi, miten sä itse kuvailisit sitä? Tai minkälaista materiaalia sieltä löytyy? No kyllähän se on sitä rokkaavaa tyyliä, mistä meikäläinen on tunnettu niin kuin sieltä 80-luvun alusta lähtien. Että tavallaan joku voi sanoa, että Panteriin pääset täplistään tai jotain, mä nyt parempaa vertaus keksin, mutta tavallaan, että jos on olemassa joku käsiala, joku tapa tehdä lauluja, tapa soittaa ja muuta, niin se on tavallaan se, mikä sulla on. Ja semmoista sä teet niin kuin tavallaan ehkä koko elämässä oikeastaan. Ja sitähän se tietenkin on, että mä oon tehnyt tällä samalla tavalla niin kuin lauluja niin kuin alusta lähtien ja tunnit tekee varmaan loppuun asti. Että se ei varsinaisesti muutu siitä miksikään. Mutta se, että oli hauskaa saada nyt tavallaan Iikalainen yhtyeestä tutut muusikot, Janne Haavisto, Pekka Grön, Mikko Lankinen ja uutena miehen Tom Nyman Laikanto Kosmonautsista niin kuin mukaan soittaa näitä kappaleita. Oli se aivan mahtavaa. Siis niin kuin tavallaan, jos mulla oli oma tapa tehdä lauluja ja oma tapa laulaa, niin kuule Mikko Lankisen soittamaan kitaraa samalla kuin jossain Tähtilampun alla tai Telepatia. Tai joku soittaa Ville ja Lupinea, niin sieltä tulee se sama soundi ja samat jutut, niin se tuntuu ihan mielettömän hyvältä. Ja se tietenkin, että mä oon soittanut näiden tyyppien kanssa niin kuin 20-30 vuotta, niin se onhan se ihan selvää, että sit, kun soitetaan yhdessä, niin sinne ei tarvitse enää turhaa sanoja eikä muuta. Niin mä luulen, että nämä on mun uusien laulujen tämän bändin niin kuin levy jollain tavalla. Mennyt mies -kappale on saanut huomattavasti huomiota ja innostuneen vastaanoton. Miltä se on tuntunut? No se tuntui ihan älyttömän hyvältä, koska siis vaikka me oltiin innostuneita tästä levystä ja kun sitä ääntiltiin ja muuta, niin totta kai se oli niin kuin tosi jännittävä juttu, kun se
tavallaan julkaistiin se singlen. Ja voit kuvitella sitä tunnetta, mikä mulla oli, kun alkoi tulla ensimmäisiä kommentteja siellä YouTubessa, missä ihmiset katsoi sitä ja huomasi, että ihmiset pitää tästä. Ja se oli koskettanut ja puhutellut moni ihmisen. Se tunne oli todella hyvä, siis ihan fantastinen. Ja mä haluan just tässä kiittää kaikki faneet. Se oli ihan mieltä juttu, että tavallaan saa vielä mahdollisuuden. No, minkälaista keikkasettiä on nyt sitten luvassa, kun albumin myötä lähti myös kiertämään? No, kyllä siellä uudelleen biisejä, mutta paljon vanhoja. Niistä tulee tietysti pakostikin aika pitkin niistä keikoista, koska ei malta olla soittamatta niin montaa hyvää biisiä. Se on sekoitus vanhaa ja uutta, mutta niin kuin sanottu, niin no, Länne, joka ei tietysti kuulla, se on eri projekti, mutta niin kuin näitä Viikarlaisen lauluja, niin kyllä ne kaikki sopii yhteen, että voidaan aloittaa esimerkiksi kappaleista sillä lailla, että soitaan ensiksi Mennyt mies, sen jälkeen Varokaa miehen, jolla on mustat lasit. 30 vuotta on kulunut niiden kappaleen tekemisestä, mutta hei, mitä ei ole tapahtunut. Se voi tulkita joko niin kuin hyvällä tai pahalla, miten haluaa, mutta niin kuin, että se perustyyli on pysynyt niin kuin jotakuinkin samana, ja oli hauska lukea sieltä YouTubesta just niitä kommentteja, missä ihmiset sanoi, että vau, että kuinka joku voi uudistua koko ajan. Niin mä ajattelin, että kun mä en ole uudistunut kertaakaan niin kuin missään vaiheessa juurikaan, mutta ehkä se on niin, että jos koko maailma muuttuu ympärillä, niin se, mikä on ollut aina samaa, tuntuu uudelta.